äsken jo mainostettu mies Severin Freund. Saksalaisille hirvittävän vaikea päivä tämä avauskilpailukierros Engelbergissä, mutta katsotaan, pystyykö Severin Freund vähän piristämään sitten saksalaisleirin tunnelmiin. Yhtään saksalaista siis ei ole 10 parhaan joukossa tällä hetkellä, mutta Severin Freund sinne varmasti haluaa tunkeutua ja kaikki edellytykset siinä on! Älä kaadu, hyvä mies, kaatuu. Viime kilpailussa kaatui Thomas Morgenstern huomattavasti pelottavamman näköisesti. Severin Freund kaatuu sitten tämän 126,5 metrisen hypyn, mutta hän näyttää heti, ettei mitään hätää. Ne oli kauheat hetket kyllä viime viikonloppuna, kun Thomas Morgenstern kaatui, mutta tässä selvitään säikähdyksellä. Joo, tässä selvitään ihan säikähdyksellä ja Severin Freund reagoi tähän tilanteeseen todella hyvin, kun nähdään tässä nyt vielä hidastuskuvaa. Niin vähän samantyyppinen juttu, sukset kilkkaa yhteen, tosi rajusti kantaa tää toinen suksi. Siinä Freund tiedostaa ja tajuaa jo hyvissä ajoin, että tässä ei paljon mitään ole tehtävissä ja tilannetta ei pystytä enää pelastamaan, niin kaatuu silleen tosi pehmeästi suoraan selälle eikä yritä väkisin taistella. Vähän niin kuin Morgenstern teki, yritti taistella viimeiseen asti ja sitten kävi niin, että tuli naama edellä tuohon alamäkeen ja se isku oli huomattavasti rajumpi siinä kohtaa, mutta tässä nähdään vähän toisen tyyppinen tilanne. Tässä ei jo tajua ja kääntyy ikään kuin, suosi olla tonne selälleen. Silloin niin kuin loukkaantumisriski on huomattavasti pienempi. Tossa